niin, valmista. No. 3, 2, 1, aja. Sit mennään. Vasta kun vyöt kiinni molemmilla, niin saa jatkoa. Leikkimielinen kisa. No niin, eteenpäin. Annahan meni. Tiukka vasen. Lyyt oikein, ja sit taas vasuris, älä oikaiset tonne, siellä on reikä siellä. Suora linja tuosta ja jarru. Vasurissa reikä. Ei mitään haittaa, se on oikeastaan vähän enemmän. Mutta nyt tulee sakkoa, täällä on oikeastaan joka paikassa niin paljon. Tuossa on iso. Mennään vaan maaliin asti vaan siitä vaan. Ja... siitä. Se onnistui. Ai, kyllä on leikkimielisen näköistä, kyllä täytyy sanoa, että on aivan huumorilla ollut. Mennään karata lapaa.